Näin ilmoittaudut Valkeakoski-opiston kurssille. Mene verkkosivuosoitteeseen uusi.opistopalvelut.fi/Valkeakoski. Kun tiedät, mille kurssille haluat ilmoittautua, niin hae kurssin tiedot verkkopalvelusta. Voit kirjoittaa hakusanan tai kurssikoodin hakukenttään. Klikkaa Hae. Paina lisää ostoskoriin. Kurssi säilyy ostoskorissa 20 minuuttia. Voit lisätä ostoskoriin muitakin kursseja ja ilmoittautua niihin kerralla. Jos kurssi on täynnä, aina kannattaa ilmoittautua jonoon. Ilmoitamme, jos paikka vapautuu. Kun olet valinnut haluamasi kurssit, siirry ostoskoriin klikkaamalla oikeassa yläreunassa näkyvää ostoskärryn kuvaketta. Jos valitsit epähuomiossa väärän kurssin, voit tässä vaiheessa poistaa sen ostoskorista painamalla sen kurssin roskakorikuvaketta. Täytä henkilö- ja yhteystiedot lomakkeelle. Tähdellä merkityt kentät ovat pakollisia. Jos kurssin maksaja on eri kuin ilmoittautuja, täytä myös maksajan tiedot. Kohdasta ilmoittautumisohjeet löydät tarvittaessa lisäohjeita ilmoittautumiseen, maksamiseen ja perumiseen. Muista tutustua niihin. Vahvista ohjeiden hyväksyminen klikkaamalla laatikkoa kohdasta Olen lukenut ilmoittautumisohjeet ja hyväksyn ehdot, ja sen jälkeen klikkaa painiketta Lähetä ilmoittautuminen. Saat sähköpostisi vahvistusviestin ilmoittautumisesta. Kurssia ei tarvitse maksaa ilmoittautumisen yhteydessä, vaan se laskutetaan myöhemmin.